Kyllä. Vain aikaiseksi. Onko se nyt tuomisen G? G? Mikä se? G91. Niillä on. Onko Italialla se? Premiumi, niin. Se pitää ostaa. Niin pitäis, mutta se on 50. Ei pitäis. Mihin mennään? Kuule, kun vaihtoehtona on reilu 2 koppaa kaljaa, niin kyllä mun mielenterveyteni on arvokkaampi kuin G91. Vaikka naapurilla on A:lle. Selvä, mä mennään tukeen, niin siellä saadaan tappoja. No mennään sinne sekoilemaan sitten oikein porukalla. Sori, mä melkein kaadan. Oi, ei se mitään. Saksa, Englanti, Japani, Ruotsi vastassa. Aika erikoinen. Jopa kokee Bradley kova. Onks toi se uus? Vai vanha? En mä tiedä. Kovaa se kuitenkin menee. Vittu. Pistiin epäsuoraan ja join puuta päin. Taas lähdetään nollavauhdista. BMP on siellä jossain. Saappi mun vieressä. Tuo talon sisällä. Täällä on 4 täällä talon sisällä. Joo. I'm dead. Raket Jack Pantseri tappo, mut mä olin tyhmänä seisoin saatana vaan paikallani kun se. Mulle käy vähän samanlailla. Tää tuu kullitetulla Centaurolla. Mä laitoin epäsuoraan sinne alle. Mä pistin kans sinne, missä niitä oli paljon. Johonkin osu. Kummallista, että vaan yhteen. Nyt rupes osuun useampi. Mä en osu. Nyt tuli eka hitti vasta. Ai mitä siellä on? Hirveet savut niillä on siellä. Kierretään niitten selkää. Hei, tossa on toi... Sit on... VMP-koinen puolelle. Ei vaan niinku oikein mitään. Ui hitto, mulla meni torani. Mä en näe täällä mitään täällä savussa. Oho. Koko ajan tulee turpi. Mä nyt ylikäänny koko ajan johonkin päin. Haita paska. Lyö vaikka pinge miljoonaa joko. Hyvä, kiitos. Noin, ammu vaikka zoomilla.
Hyvin toimii. Tosi hyvin toimii. Nyt on yksi vihollis lentokone. Se tappoi itsensä toi ruottalainen. Kyllä. Mene nyt vaan läpi siitä. Oi, se oli palattava. Miitas mut aivan heti. Onks toi kuollu vai ei? Kuollu. Mennään tuonne seelle päin, sijaan ruokaa. Kyllä se on siihenkin jätkä. Oli se mitä lentä? Muitakin kuomi. Ei näy yhtä. Mikäs ton tohon päästit? Mikä Google Blitz? Joo. Joo, mulla loppu kalusta. Dammit. Ei haittaa, tää menikin kyllä kohtuu huonosti. Missä ne oikein on niitä vihollisia? Ainakin Aalle on menossa nyt. Siellä kuoltiin omat. Löysin yhden täältä jemmasta piilosta. Se oli tuolla. Taco Americano. Tuon etu oikealla. Kello 1. Tuolla vai? Vili, joo, siellä. Se on kuollut. Siellä näytti joku liikkuva. Tuokin oli kuollut.
No. Myöhästä seinää. No mä en saanut kuin 5 kiesiä. Tuntuu, että mä siinä ampunut niitä enemmän, mutta ei kai sitten. Tiks toi nyt on aika hyvä. Mitä? Ei vittu mitään paskapuhe. Oi vittu, mikä jätkä. Nythän mä vasta hokasin, tää on siis 4 missionia, ja jokaisessa missionissa pitää tappaa vähintään 3. No niin. Ensimmäinen oli siinä. Joo. Helvetin helppo tehtävä, jos kaitsina vaan tuulee myötäseen. Mm. Mahdoton, jos tulee vastaseen. Uskon mua, mä tiedän. Joo, mä uskon sen. Allekirjoitan, että sit se on mahdotonta, jos tää rupee. 150. Tää kakkaa ropelli. Mitä sanoit? 150 boosteri pitäisi käyttää 40 minuutissa. Pistä päälle. Ei käy tähän. Mihkä se käy? Mutta jos tuolla haluatte mennä, niin mä käyn sauhulla, niin käydään. Kyllä siinä kerkiää. Peli pelaa ennen kuin se tarvii käyttää. No niin, pistetään seuraavaan peliin, sitten vaihdetaan, niin pääset käyttää niin. Sen. Mä käyn sauhulla. Laitetaanko me päälle? Pistetään vaan. Niinhän se sanoi, että laittakaa päälle. Niin. Mutta tuuleeko nyt lännestä vai idästä vai onko se vastainen? Se nähdään pian. Niin. Vai onko tässä tuulta ensinnäkään? A:lle vai C:lle? C:lle. Kö? Se on ihan hyvä valinta. Tää on vähän. Mä haluais mennä tässä mihinkään, mutta... En mäkään. Löytyis joku vuoren rinne tästä, että pääsis sinne jemmaan ja ampuu jostain 2 kilsasta kaikki. Se olisi siistiä. Tästähän ei sitä nimenomaan löydy, ei. Mikä tekee tästä kartasta tavallaan hyvän, mutta sitten sinne hyvät puolet kyllä loppuu siihen, koska muutenhan tää on ihan järjetön ajelu. Niin on. Ei tää niin ole järjetön kuin se, mikä mä sinut lainin. Ei ookaan, mutta siis se, että on tässäkin niinku liikaa tätä. Amerikka, Venäjä, Englanti, Japani, Venäjä, Ranska. Kiina. Kiina. Onko siellä China? No, luotetaanko teitä ketään täältä? No totta kai me luotetaan. Siihen räjähtelee jo, että varmaan on pikatiikki. Mä pistän epäsuoraan sinne niitten tuloaukkoon. Missään näkyy ketään vielä. Nää ei oo omia ollenkaan. What is this? Täällä on T-62M. Kritikaali, mutta ei mennyt tota
tykkitorni. Pakko päästä pois tästä. Mä merkkasin se. Täällä on? Se vilkkuu kartalla, mä merkkasin se. Okei, eli se on tuo mun oikealla puolella. Noin se kuoli. M4-sistä sais. Okei. Tuo artsi, joku pisti tonne merkkiä, tuo olisi joku. Okei. Täällä vaan pörisee kauheesti. Niin... Pysy sit piilossa. Mä tuun sinne jeesaan. Just. Mitä meni? Just ku taas sössii jotain. Tosta meni. Mä laitan sen epäsuora. Se on siellä C-llä nyt sitten. Eikä oo tohon, se jäi. Se odottaa vaan, että mä tuun. Mikähän tätä tulee? Kauheita meteliä pitää. Niin, siis siellä on kauhea mekkala, mutta ei sieltä tullut kuin se yksi. Mun takanani, voi perse. T-62 taas. Tuli sitä samasta väliköstä, mä kattelin toiseen suuntaan toi ääni hämää. Joo. Ehkä ne kaikki lentokoneet on hävinnyt. Eli se on tossa nyt sitten. Se on enempikin siellä vilkkuu joku heavy vehjen. Fuck it. Ei näy lentokoneita. Ei yhtä. Mä sain nyt T-62. Hyvä. Tää on vaan ihan rouna tää mun Centauran, että jos päästä tonne remonttipisteelle. Kuks mä korjaan sut? Mennään tänne. Siihen hakeen se tää. Siihen on C-llä se, eikö sä enää? Voi puoli. Puoli se yksi. Mä luulen, että se on siinä. Nyt ne tappo kaikki omat tuonne peeli. Kiitos. Sitten meidän tuota P-tä sitten lähtee tästä kiertää. Lähdetään sinne, juu.
jossain pörisee taas. Niin pörisee. Ja nyt pörisis täällä. Tossa. No niin, tossa. Mä, no mä kierrän sen taakse. Mä tiedän kerkeekö. Noni. Mä sain sen pois. Mun takana on. Tossa. Takana. PMP 2. Ui. Se kerkes tappaa mukki. Ai jaa. Se veti samalla sarjalla molemmat. Vittu lentokoneet, kun ei niitä näe, saatana. No, onks siellä semmonen? Älä nyt halvaannu siihen. Otiks sä ilmatarjoa? Okay. Joo, no mä en ota sitä. Ei osu selvää. Se täällä sydämillä osuu. No ei näytä osu. Hyvä, hyvä. Mikki tuli alas. Ja se PMP 1 nyt sitten vielä. Niin on. Mä yritän silti hakea tuota P-tä. PMP 2 tappu maus. Asia on PMP 1 ja 2. Tosi hyvä. Tulee lentokone persti 305 suunnasta. Joo, no, tuohan tuo 200 suunnassa kanssa. Jep. Nousee pysty. Hittiä. Ei antanut kirssi. Mä näen sitä essiä. Sun yläpuolas takana. Vittu kun ne ampuu niin saatana kauas. Ai ja ammukset loppu, selvä. Ei perkeleen perkele. Mulla ei enää ku... Nyt mä toinen toi ammukset loppu, mutta mulla on enää noita... Tankin tuhoja. Ai jaha. PMP vei nyt tän C ja tappoi täältä kaiken. Niin tietty. Niin ensin täytyy käpätä ja sit vasta ladata. Selvä. Ei mä en tuu selviä tästä hommasta. Totta kai se pitää sillä lailla tehdä. Joo, itsellähän se täytyy olla. Sijaan tilanne siellä seellä. Mä tiedän, mä jäin tähän odottaa, että nyt pystyt tulis tuolta vähän tonne ammuttiin ainakin. Voi jumalauta, lataa nyt ne ammukset. Mitä on pirusti jäljellä vielä? No. Kiitos! Hyvä. Eikö ne uskoa tulla? Tässä on kyllä odotettu niin kauan aikaa, että jos me nyt lähdetään artsi liikkuun, niin ne tulee just päin näköä vastaan. Nyt kuuluu ääniä. Niin pörise. Täällä pörää. Tule sitten sun edestä. Vai kiertääkö se sieltä oikealla? Mä en tiedä vielä. Ympärillä kans pörisee. Täällä on ihan vitusti tässä mun ympärillä.
Tulee tossa. Tulee tossa. Muuta loppu patruunit. Se on suomalainen, siinä on Suomen kyltti. Tykki on punaisena. Hyvä. Muuta loppu patruunit. Tapas. Mä pystyn. Mä lata. Jaha, joku tappaa. Oi pysty. Se on B-ympäristö täynnä vihollisia. Mä menen nyt syötiks tänne, Artsi? Voi mulla on patruunoita, niin... Ai sulle patruunoita! Ei oo yhtään... Mä tuun Centaurolla sinne. Täällä käänny syötelkö itteeni ihan helvetisti pian. Kun ei patruunaa, niin pakko mennä yrittää ottaa tää käppi, että sais ladattua patruunaa. Niin, elikkä siihen ei ole ketään. Jaa. Ei oo varmaa. Ei oo varmaa vielä, mutta... Näytti. Jossain pörisee. Pörisee. Niin pörisee, mutta en tiedä missä. Mua ampuu ohjuksi. Varmaan sieltä liittyen poolilta tullut. Sä saat kyllä ensin onneksi ne paremmat patruunat varmaan. En tiedä. ABDS. Onko se aina sinä niin. Minun? Joo. Niitä on 60. Mä just siinä sillä lailla tapoin pari vaunuota. Ja sen lentokoneen. Mutta hitaasti. Joo, hitaasti lataa. Ne 60 tulee aika äkkiä, mutta sitten ne muut ammukset kestää kauan. Mulla sekos pingi, selvä. Selvä, selvä. Tuli selväks peli. Te ette osaa tehdä tätä, tiedän. Tulee lentokone, onko se on oma vai? Mulla on kyllä 4-8. Mulla on hyvä pingi tänään. No, mulla ei oo. Se tieto tuli tarpeeseen. Sehän vai joku muu, mikä pörisee? Siis se, että mulla on hyvä vai? Ei, kun perstihän siihen tuli. Mä no. Nää tavalliset ilmatorjuntapaat, kun ne tuli hetkessä. Kesti kaikistein kauiten se... tankkituhoja ladat. Onko sulla ykkösenä ne ABDS:t vai kakkosena? Kakkosena. No siksi se kestää kauan, kun sä pystyt valitteen sen kakkosen. Joo. Me vaan. Tää sammusi. Siinä on taas peikin pietun, kun on pakko lähteä sitä hakemaan. Täällä kuuluu ääniä, hei varo. Missähän se on? Onko se sillä puolella? Taitaa tulla tänne taakse. Mä katon tänne taakse, takakatu. Joo. Jos mä kuolen, niin sä tiedät, missä sitten on. Pistää APDS putki. Joo, ne on putkessa. Mä laut näitä äänistä ei saa selvää nykyään. Se on tuolla. No nyt on pannu johonkin. Mitä me sitä metsästellään? Mennään peel. Mä muuten hävitään tää juttu. Joo. Kyllä se sit jostain mut ampuu, jos tässä jossain iski. Tuossa meidän ja B:n välissä siinä oli... Noni! Oli kiisteen vitona. Missähän se on? Suoraan mun vieressä. Oli vai? Oi vittu, mä toppaan tolppa! C:tä viedään. Anteeks vaan, mennäks mä sinne? Pakkohan se on mennä. Chieftain, niin ihme kyllä halvaantui, kun ammui sitä hiitafässällä kylkeen. Eikö ollut erikoista? On. Sehän ei yleensä totea mitään. Multa meni tykki. Sulta meni. Ei kun tolta, jota mä ammuin, sen okay. Piti vilkkua. Toivottavasti se ei saa sitä korjattua sekunnissa. Okei, nyt alko käppä. Centauro on kyllä kova. Se ihme kyllä vielä tappaakin jotain. Tapaks vähän mun omalla tykistöllä. Vittu, tää on surullista.
Tuolla on toi, tuo on PMP tuo. Ei ollut PMP, AMX 30. Mä sain sen tapettua. Hyvä. Mä lähden liikkeelle, mä yritän mennä suoraan P:lle. Oli tossa se PMP sääntö. Joo, se on. Äänet on kyllä ihan helvetin. Itse viekö ne saa nyt A:ta. Ei me tarvita ihan kerätä. Attack. A. Itse viekö. No niin, lentokone. Ampuu ohi. Mutta sai pommilla. Eli kostopommi. Ei ne saatana voi myös sössiä tota A:ta. Sössiä. Nyt jos se alkais, en tiedä, ei kerki. Ei oo mitään väliä, mä otan ton sidamin ja koitan ampua ton mun tappaleen pommikoneen alas. Jos kerkiä, tää loppuu tää peli. Ei ne saa sitä. Ei tää loppu. Se ei lähtenyt käppään se A, ne kerki siihen A:lle, mutta siihen on vihollinen, niin ei se ei lähtenyt käppään pois. No. On kyllä kova edelleen toi senttäällä. Se on hyvä. Onko sä sillä uudella senttarolla ajanut? Mä oon, mä kai jonkun verran. Mä en oo sillä vielä kertaakaan. Mä en muista, mutta onhan se mulla lineupissa ollut. Mä en saanut mitään. Yhden lentokoneen sain.